Terve. V-loke ei olisi pyydetty. Eilen kävi semmoinen pieni rengasrikko. Kokeillaan tämmöistä vasti eilen uuden linssi. Saisikaa tosta niinku... Tää on vähän iso tää kamera tää V-lokkaamiseen, mut... Kokeillaan nyt tällä, että jos mä saisin jotain kuvattua. Pitäis lähteä autoon lainaan ja sitten vaan Vantaalle. Eiku Nummelasta hakee vanteet ja renkaat ja sitten pitäisi laittaa ne vanhat vanteet ja renkaat alle ja ne laittaa Vantaalla. Kaveri tulee sinne jeesaamaan ja sitten pitäisi sieltä saada auto riksuun. Eiku, halo, mä asun Lahdessa ja mä asun enää riksussa. Mut tota, joo. Apulaisavustajamme Mökkö Möykerö. Kuvaan tätä vlogia. Tästä tulee tosi hyvä, kun sä sanot jokaisen kohtaan, kun mä rupean kuvaamaan, että mitä? Katsotaan, jos löytäis täältä ton mikin. Tuskin löytää. En tiedä, mihin on sen laittanut. Kaiken näköistä krääsiä. En tiedä, missä on. Mennään vakio mikillä, mikä on kameras kiinni. Katsotaan, miltä se kuulostaa. Kyllä toivon, että pihalla ei tuule hirveästi, niin sit se varmaan toimii ihan hyvin. Nyt lähdetään hakemaan autoa ja päästään lähteä. Rupeatko mököttää, kun me lähdetään pois kotolta? Eikä. Mitäs sinä? No sulla ei tullut häntä, toi on ikiliikku. Tos, toi. Toi ei pysähdy koskaan. Muutenhan me voitais mennä tällä, mut ketään ei varmaan yllätä, jos mä kerron, että Jumala 32D:ssä on EGR-rikki ja jotain muutakin fuulaa vielä sen EGR:n lisäksi. Joten sen takia joudutaan käydä laina-autoakeen ton tilalle. Sitten lähdetään kohti Saloa ajelee. Ei tarvitse sitten ajaa, sai hovikuljettajan mukaan. Katsotaan päästäänkö me tänään vaihtamaan, niin jos siellä onkin portit lukossa, niin menee huomiselle. Sitten en tiedäkään millä sitä menee töihin. Siinähän se bussi olisi. Sieltä pitäisi kaivaa varmaan vanteet. Sieltä oli vanteet. Nyt ne on näppärästi tuolla. Sitten mennään ruuvaan ne rikkinäisten renkaiden tilalle. Tästä täällä on riauttu. No. Onks mökellä asiaa? Möykerö. Kerro kuulumiset. Näillä on aina hirveästi asiaa. Mitä nuukki? Ei me ihan vielä mennä pihalle. Joo, ei se mennyt ihan putkeen se. Se vanteiden vaihto. No nimittäin tässä. Puuttu yksi suhteellisen olennainen osa. Terveisiä sinne Kokkolaan vaan. Ei oikein pysynyt tuota ilmattua renkaassa. Täytyy ottaa sitten huomiseen. Me töiden jälkeen mennä sinne, niin saa laittaa venttiilin paikalle. Ja saavat sitten vaihtaa nuo renkaat alle. Samalla tota kääntää. On näinkin vähän sisäreunasta kulunut. Kääntää ympäri näille loppukesän noilla sitten. Toiset vanteet maalaan mustaksi, koska mä niin lupasin. Te odotatte täällä tietenkin. Lupasin maalaa ne mustaksi ja nehän siis vaihtaa sen jälkeen väriin. Ne menee tota... Eikö lelut kiinnosta? Ne menee sen jälkeen puhallukseen ja maalaukseen, että ne ei jää mustaksi. Vaikka kaikki luulee taas TikTokista, mä teen kaiken mitä pyydetään, mutta... Joo. Käytän ne sitten vaan alla mustana, niin näet kuinka hirveältä näyttää mustat vanteet, mutta... Ei mitään,
täytyy odotella huomiseen. Ja tää toimii ihan hyvin linssi. Tää on kuvaamisen. Tää on vähän iso. Iso tää linssi, mutta kai tähänkin tottuu. Tää linssi. Ensi viikonloppuna olisi driftingin SM-finaali, jos kävisi siellä napsiin parit fotot ja koittaisi sieltä, mitä tapahtuu, jos koittaa kuvaa samaan aikaan noita. Koittaa kuvaa samaan aikaan stillejä tämmöstä vlogia. Uskon, että ei tule yhtään mitään, mutta kokeillaan. Taas kauhean pikavisitti töissä, kello 2. Ja nyt pitäisi täysin lähteä, mä oon jo myöhässä periaatteessa. 3 pitäisi olla vaihtaa noita renkaita ja kello on varttia yli tästä ajaa tunnin sinne renkaiden vaihtoon. Katsotaan, jos tänään saisi auton kotiin. Sitten pääsisi ehkä trollaan TikTokissa ja maalaan niitä vanteita mustaksi. Ja keksitään vielä joku muu kiva pikku trikkeri TikTokkiin ja katsotaan, mitä tästä videosta tulee. Tuleeko tässä yhtään mitään? Moro! No niin, nyt ois vanhat vanteet takaisin autossa ja Ikeaa syömään. Lihapulli. Mitään muut täältä ei kyllä uskalla ostaa tällä kertaa. Mennään spreimaali ostoksille kärkkäisille. 2 autolla tarvii tännekin tulla. Vanteet autossa. Eihän ne mahukkata tänne, kun on niin vähän tätä tavaraa täällä autossa, kun mä kuljen. Kaikki pitää olla aina mukana. Auto aina tänne. Joo. Mastoni puolikiltävä mustaa. Noilla vedetään bossenit mustaksi, kun luvattiin TikTokissa saa maalata. Noin, eli tässä on niinku vähemmän rikki mennyt vanne. Elikkä tosta sekin on päästänyt ilma pihalle. Tää on kans tyhjä tää kumi. Tää oli oikealla puolella, apukuskin puolella takana. Ja sitten tässä on tää toinen rengas. Se sieltä ottikin vähän enemmän hittiä. Tää rengas. Se niinku repesi ihan kokonaan, mutta onni onnettomuudessa tänne jäi kiinni. Tänne vanteen uraan tää kumi, mikä otti ilmeisesti, katsotaan tarkataanko tänne lähelle. Otti ilmeisesti kaiken hitin vastaan ja äkkiseltään näyttäisi, että tossa ei ole tossa vanteen sisäreunassa. Ei olisi oikein muuta kuin kumijälkiä vaan. Ei ainakaan mitään kovin paha. Se on ottanut. Se on pyörinyt tossa päällä. Toi noin. Hyvä, ettei toikin räjähtänyt. En tiedä. Olisiko pysynyt enää tiellä. Tiellä toi jälkeen motorille meni. Mulla olisi maalia tossa noin ja mä tästään 2 vannetta vaan mustaksi. Ja mä laitan 2 vannetta tohon alle ja lyö se tonttiin ja kuvaa videon. Ja sen jälkeen mä rupean miettimään, että kuka mun on lupas maalaa. Ja miten toi Mike pakkotaisto oli jaksaa kuvaa tämmöisellä isolla järkkärillä ja tämmöisellä samanlaisella linssillä. Ei tästä tule niinku yhtään mitään. Täytyy katsoa, minkälaista vata se uudella kameralla on se kuvanlaatu. Jos ostaa se on se samanlaisen, maksaa 1000, joku voi sponsoroida mulle. Ei vaan. Eiköhän se löydy. Katsotaan, seuraava video tulee viikonlopusta. Mä koitan käydä kuvaamassa liftingiä viikonloppuun, niin katsotaan mitä sieltä löytyy.